Elämme parhaillaan 1960-luvun avaruuskilvan toisintoa. Tällä kertaa kisaajina kuitenkin toimivat Yhdysvallat sekä Kiina, ja kuuhun ollaan menossa pysyvästi. Yhdysvallat ja Neuvostoliitto kisasivat ihmisen saamisesta kuuhun 1960-luvulla. Neuvostoliitto oli alussa kovassa vauhdissa ja sai ensimmäisenä satelliitin kiertoradalle, ihmisen avaruuteen, ensimmäisen avaruuskävelyn ja laskeutumisen kuuhun ilman ihmistä. Mutta lopulta kuitenkin Yhdysvallat vei ensimmäisenä ihmisen kuun pinnalle. Tähän vaikutti monta asiaa, mutta ei vähiten Neuvostoliiton johtavan rakettiinsinöörin Sergei Korolevin kuolema kesken Neuvostoliiton projektin ja Yhdysvaltojen lapioimat dollarit Apollo-ohjelmaan. Kuuhun mentiin, koska kommunismille ei voinut hävitä. Valitettavasti jo ennen Apollo 11 lentoa ja laskeutumista kuuhun NASAn budjettia käännettiin alaspäin. Tämä tarkoitti, että erittäin kalliilla Saturn 5 päästiin kyllä pyörähtämään kuun pinnalle 6 kertaa, mutta homma jäisi siihen, eikä kuuhun kyettäisi rakentamaan tukikohtaa, vaikka alustavia suunnitelmia siihenkin jo oli. Nyt 60 vuotta myöhemmin olemme tilanteessa, jossa kuuhun ollaan taas menossa ja kilpajuoksu kuutukikohdan rakentamiseen on käynnissä kuumana. Yhdysvaltojen Artemis-ohjelma on puksuttanut jo vuosia ja ihmisetkin piti saada kuuhun jo aikoja sitten. Mutkia on kuitenkin tullut matkaan. Samaan aikaan Kiina valmistautuu myös saamaan ensimmäiset taikonautit kuun pinnalle vuosikymmenen vaihteessa. Kuitenkin, toisin kuin 1960-luvulla, tällä kertaa suurvallat ovat rakentaneet ympärilleen yhteistyöryhmiä. Syksyllä 2020 Yhdysvallat solmi Artemis-sopimuksen Australian, Kanadan, Italian, Japanin, Luxemburgin, Yhdistyneiden Arabiemiraattien ja Ison-Britannian kanssa. Nämä valtiot rakentavat avaruuden valloitusta yhteisymmärryksessä. Kiina vastasi tähän solmimalla sopimuksen kuuhun rakennettavasta tukikohdasta Venäjän kanssa kesällä 2021. Sitten useat maat ovat liittyneet jompaan kumpaan koalitioon, ja meillä onkin taas kaksinapainen länsi vastaan itä-asetelma pystyssä. Kukapa ei olisi kaivannut kylmää sotaa yhteistyön sijaan. Tällä hetkellä Yhdysvalloilla on vielä etumatkaa, mutta Kiina kuroo sitä koko ajan kiinni. Yhdysvallat pyrkii laukaisemaan astronautit kuuhun massiivisella SLS-raketilla ja Orion-kapselilla, mihin huoltomoduulin on rakentanut Euroopan avaruusjärjestö, joten yhteistyötä tehdään tälläkin saralla. SLS lensi ensimmäisen kerran vuonna 2022 ilman astronautteja. Vuonna 2025 sillä olisi tarkoitus laukaista ensimmäiset ihmiset avaruuteen. Kiina pyrkii tekemään vastaavaa ensin Long March 10 ja myöhemmin Long March 9 raketeillaan, mutta ne eivät ole vielä valmiita. Testejä on tehty, mutta yhtään lentoa ei ole vielä alla. Raketit siirtävät astronautteja kuljettavat alukset maan kiertoradalle kuuta kohti. Yhdysvalloilla tämä tarkoittaa Orion ja Kiinalla Mengzhou-kapselia. Orion on nyt jo testattu toimivaksi, mutta sen lämpökilvessä on havaittu vähän liiallista kulmaa, mikä haittaa aikataulua. Kiinalaisen Mengzhoun lopullinen versio ei ole vielä avaruuteen päässyt. Kun astronautit saapuvat kuun kiertoradalle, vaihtavat he laskeutujaan, joka vie heidät kuun pinnalle ja sieltä myöhemmin takaisin kiertoradalle. Yhdysvaltojen tapauksessa tämä tarkoittaa SpaceXn rakentamaa Starship-laskeutujaa ja Kiina puolestaan luottaa Lanai-laskeutujaansa. Molemmat ovat vielä kehitysvaiheessa. Jotta astronautit voisivat tehdä jotain kuun pinnalla, tarvitsevat he avaruuspuvut. NASA on kehittänyt omia pukujaan jo vuosia, siis useita vuosia, mutta ulkoisti projektin vuoden 2022 lopulla Axiom Spacelle ja Collins Aerospacelle. Tämän projektin valmistuminen ei ole suoranaisesti vakuuttanut. Toisaalta SpaceX taannoin testasi omia avaruuspukujaan onnistuneesti. Myös kiinalaisilla kuukelpoisten avaruuspukujen kehitys on työn alla. Tämänhetkisen aikataulun mukaan siis NASA sinkoaa astronautit kiertämään kuun loppuvuodesta 2025, eli todennäköisemmin 2026, ja kuuhun laskeudutaan tämänhetkisen aikataulun mukaan syksyllä 2026, minkä ei valitettavasti pidä ollenkaan kutiaan. Realistisempi aikataulu on aikaisintaan 2028, todennäköisesti vielä hieman myöhemmin. Kiinan avaruusjärjestön tavoite on saada taikonautti kuun pinnalle 2029 tai 2030. 2029 olisi monella tavalla symbolinen vuosi, sillä silloin tulee täyteen 60 vuotta ensimmäisestä ihmisen laskeutumisesta kuuhun ja toisaalta 80 vuotta kommunistisen Kiinan kansantasavallan perustamisesta. Kilpajuoksu kuuhun on siis täydessä vauhdissa ja muutaman vuoden kuluttua näemme, onko Kiina vai Yhdysvallat voittaja. Pidemmällä aikavälillä länsimaat pystynevät kuitenkin rakentamaan vikkelämmin kuutukikohdan ja lentämään sinne halvemmalla uudelleen käytettävien rakettien turvin. Elämme mielenkiintoisia avaruusaikoja.